joskus just siitä ottelussa tuleekin se, kun jompikumpi ottaa itselleen epätyypillisesti pallonhallinnan. Jännä nähdä, kumpi sen ottaa ja kumpi pysyy siinä vanhassa pelisuunnitelmassa. Costa Rican avauskokoonpano, siinä ei ole oikeastaan yhtään yllätystä. Sillä kokoonpanolla mennään, kun turnaus aloitettiinkin. Toki tuossa Englanti-ottelussa vähän nämä avainpelaajat saivat myös huilia ja siitä voi toki olla myös jossain määrin Costa Ricalle hyötyä. Ottelun erotuomarina toimii australialainen Benjamin Williams. Kolmas ottelu hänelle tähän turnaukseen antoi muun muassa Etelä-Korean ja Belgian väleissä ottelussa debuille. Tämänkin oikein punaisen kortin ja hyökkäystä ja vieressä numero 5 nyt pallossa. Borges, joka on siis Eero Markkasen seurakaveri aikoissa. Borges on Nugget-kannattajien suuri suosikki tällä kaudella. Upea maali Helsingforia vastaan. Oikeastaan uran edessä pudonnut hyökkää paikan vähemmistön tuonne keskialueelle. Ja meillä on kyllä iso rooli tuossa keskialueen pelirakentamisessa varmasti tänään. Martin kohti Ruissia, mutta liian korkea pallo ja aika yksin siellä Ruiz oli. Puhuit muuten Anke Riihalti juuri Joel Campbellista ja siitä, että hän hakeutuu tänne oikeaan laitaan. Onko se ehkä sitä, että sieltä pystyy sitten ajamaan sisäänpäin keskelle ja leikkaamaan ja sieltä vasemmalle laukaus?